Tervetuloa Lahteen MPK järjestämälle kesäyön marssille. Mennäänhän ilmoittautumaan. Joku voisi ajatella, että ultrakunta rakennetaan verenmakuisuussa treenaamalla, mutta tosiasiassa suuri osa treenistä pitäisi olla kevyttä. Tällä videolla mun tavoitteena on saada sut miettiä, voisiko tässä olla avain sun seuraavan ultran maaliin pääsyyn. Morjesta. Mitä sieltä tapahtuu? Ilmoittaudut. Ei mulla mitään henkkareita henkilökohtaisesti mukana ollut. Autossahan ne olisi ollut, mutta onneksi ne usko, että on kuka sanon olevani. Sitten mentiin. Karhunkierroksesta on pari viikkoa, niin onko palautunut olo? Ei ole ihan täysin kyllä. Täytyy kyllä sanoa, että välillä tulee aika pitkäkin yöunet, semmoinen 90 tuntia. Ei nyt joka yö, mutta aina jostain välissä. Kyllä tuolla kärki lähti vaan juoksemaan kuule, vaikka marssitapahtuma oli kyseessä. Juoksu on tosi raaka laji ja vain harvalle juoksu on niin helppoa, että se kehittäisi peruskuntoa. Tässä on mun harjoitustuntien jakauma alkuvuodelta ennen karhunkierrosta ja mä en ole niin hyvässä kunnossa, että kaikki nämä tunnit olisi tehty juosten. Ensimmäinen vitonen on tultu, noin 50 minuuttia kävelty ja olisi ensimmäinen juomapiste. Katsotaan mitä herkkuja meillä on tarjolla. Kiitoksia. Kiitos paljon. Suolaa ja keksiä ja näkkäriä. Miten käykö sä usein tämmöisillä marsseilla? No, vaihtelevasti. Ehkä voisi sanoa, että semmoinen 2-3 vuoteen tulee niiden polkukisojen lisäksi. Että tämähän on semmoista peruskuntoharjoitetta tämmöinen marssiminen. Onko sulla jotain rutiineja, sä teippaat tai rasvaat tai? Kyllä. Tässä iässähän täytyy jo ukkovarpaat, pikkuvarpaat, väkiät, kantapäät teipataan. Sitten linolaa täytyy laittaa tuonne intiimialueille ja kainaloille ja tänne harteisiin, kun nämä hiertää nämä vehkeet, kun ne alkaa kastua. Sääennustehan meillä on semmonen, että kunnon ukkoskuuro aikoo puskea niskaa tuossa parin tunnin päästä. Niin katsellaan miltä tää marssiminen maistuu sitten. Niin. Eihän se kun ei kovin likelle se salama lyö, niin eipä se haittaa. On täällä ennenkin kastuttu ja saatu rakeita ja vettä. Niin jo. Kun katsot mun ja Jussin menoa nyt, niin me ei huohoteta eikä haukota henkeä. Ja juuri se on tämmöisen pitkän kävelyn idea. Rasvanpoltto on prosessi, joka vaatii toimijakseen valtavasti happea. Ja se onnistuu vaan silloin, kun syke pidetään kurissa ja elimistöllä on happea antaa siihen rasvanpolttoon. Tämä rauhallinen tahti opettaa kehoa käyttämään rasvavarastoja tehokkaasti sokerin sijaan. Näin se koko porukka meni ohi. Takana tulijat on sitten paljon kauempana. Ei nyt vielä menomatkalla, katsotaan kuulesta. Okei. Mitäs herkkuja teillä oikein on täällä? Jumanke. Takastulomatkalla voidaan ottaa snackia. Nyt ei ole vielä 10 täynnä, niin ei jäädä syömään. Miltä se tuntuu? Nyt on 1,5 tuntia ja kohta 10. Ei ollenkaan hassumalta. Kyllä tässä vielä ihan hyvällä jalalla ollaan liikkeellä. Vähän rupeaa olemaan ja pisaraa linssissä, alkaa sateleen. Niin. Joo, sadeviitta on jo käteessä valmiina. Jos sieltä rupeaa ämpärillä tulee, niin laitetaan vähän vaatetta päähän. Seuraava 4 tuntia voi olla kyllä nyt tätä sadetta. Niin no, mutta onneksi ei ole kylmä. Ei ole niinku rukalla yleensä. Kohta ne kalvosukat on hyvä idea sulla, jos ne on vielä sisältä kuivat. Kyllä ne tuntuu kiva kuivan lämpöisiltä. Kuivan lämpöisiltä? Kyllä. Tai vaan lämpöisiltä? Kuivilta ja lämpöisiltä. Et ole ajatellut, että kävisit kiipeämässä ton kiipeilyseinän, mikä menee tuossa sisäpinnassa? En edes pienimpään.
ihan märkä. Joo. Se on hikeä varmaan. Se on hikeä se puoli. Tää on vettä, tää pisaroina. On kyllä hienot talio. Te löysitte oikein sateensuojaisen paikankin tästä. Ei menty tohon noin, 10 metriä tohon suuntaan. Kynnys lähtee yksin mettään 40 kilsan lenkille on ihan valtava. Pitäisi kantaa paljon juomaa, osata suunnistaa, miettiä aikatauluja ja pelätä, että mitä jos jotain sattuu. Siksi tämmönen MPK-järjestämä marssitapahtuma on aivan nerokas juttu. Tämä on tuettua kärsimystä ja tarjoaa aidon ja ison seikkailun tunteen, mutta täysin turvallisessa ja huoletussa ympäristössä muiden ihmisten kanssa. Onpa selkävärä. No ihan on märkä. Ihan on märkä. Mä otan kyynärvarsia myötä ihan. Joo. Joko sä tunnistat nämä kaikki linjat? Ei. En minäkin. Kyllä mä tiuhaan koitan niitä äänitellä. Kello on 18, mittariin tuli just 18 kilsaa ja ulkona on vielä 18 astettakin. Tarviitko huoltopisteeltä jotain? Taidan ottaa semmosen kuitukeksin kävelyveläksi. Se oli hyvä keksi. Joo, niin oli. Se oli erittäin hyvä keksi äsken. Pistäkää mulle kuuso sitten, kun on hommat päällä. Noin. Pähkinää. Onks tää banaania siis oikeesti? Banaanilastua se. Banaanilastu. Mä haluan semmoista. Hei, Morjesta. kiva nähdä. Joo. Banaanilastuja. 25 eurolla kaikki tää. Kyllä. Ja alle euron kilsa. Niin no. Sekin vielä. Tän olisi paljon noita 27 menijöitä on tullut vastaan. Ja Ei kyllä kykene. Olisiko kohta 200? kyllä on paljon tullut. Pitkä letka on tullut. On. Isoja ryppäitä tullut ja koko ajan tulee. Tosi paljon jengiä. Ihan, kyllä hieno Morjesta. osoitus. Morjens. No. Joo. Mitä meillähän on puoliväli taittunut jo tässä sadetta pidellessä ja vastaantulijoita ihmetellessä. No niin no. Joka rupeaa tuntuu jossain. No vähän on ehkä pakaroissa jotain pientä ja etureisissä. Ei nyt mitenkään pahemmin. Ja mulla tuntuu, että menee niinku lonkat jumiin tai lonkakoukista alkaa kiristää. Siis Joo, tiedän tunteen, mutta ei ole ihan vielä sitä. joo. Tää on niinku saa tavallaan tietoisesti ottaa pidempää askelta, että vauhti säilyy sitten. Joo. Juostessa akillesjänteet ja pohkeet toimii kuin jouset. Ne varastoi iskun energiaa ja heittää sut eteenpäin. Kävellessä tämä ilmainen kineettinen energia otetaan pois. Jokainen askel on raakaa mekaanista lihastyötä. Tuntien edetessä monotonisuus on se, mikä alkaa painaa ensin kehoa ja sitten mieltä. Pitkät kävelyt on mulle paljon vaikeampia kuin pitkät juoksut. Nyt tää pelkkä kävely on vähän. Niin tää on raskasta. Niin no. Niin jo helpompi tää olisi juosta tää homma. Oho. Hölkötellään aina välillä. Joo. Ja plus, että aika on paljon lyhyempi, mitä menee. No sekin on. Onko siinä ukko etänä? Iso. Meidän pihassa on paljon. Sillä on vaarallinen tieylitys. Oliko vettä näissä? Noniin, hienoa. Keräättekö te palautuspulloja? On hyvä, kun tulee selkeät ohjeet. On teillä hyvät tarinat. Teillä. Joo. Metsätie uralla. Muutama kilsa olisi tämän ekan kierroksen loppuun, niin miltä se tuntuu? No ei tunnu vielä kyllä Ei pahalta. vieläkään miltään. No kyllä se nyt jo miltään alkaa tuntua. Hiukan tuntuu etureisissä ja pakaroissa. Mutta paita pitää kyllä vaihtaa. Niin vähän on kosteaoloinen paita mullakin. Joo, kyllä mulla on ja Siellä on partio lähtenyt tehtävälle. kyllä.
Tämähän menee johonkin 7-8 tunnin väliin varmaan tää reissu. Kyllä, mä uskon, että me aika hyvin siinä haarukassa ollaan. Joo, nopeammin on mennyt kuin luuli, että vaikka vähän mäkeä on ollutkin, niin ihan hyvähän tämä maasto on ollut kävellä. On. Siellä näkyy huoltoteltta jo. Ei ole meidän maali vielä tämä. Ei oo. Jep. Sittenkö mennään vai? Mennään mun. Kyllä. Paidan vaihto ja tyhjennys ja nyt on tämmöistä kinuskikarpaloa ja pullot täynnä. Joo. Kyllä kelpaa. Jalat on hyvässä kunnossa. Jalat on vielä etenemiskunnossa. Hyvästä en tiedä. Vähän on niinku etureidessä persmuksissa tuntemuksia niin sanottuna. Ei vielä paha. Kyllä vieläpä taittaa. Se on kumma juttu tää 5,5 tuntia kävelyä, niin tää on paljon raskaampaa meikäläisen kropalle kuin se, että juokset 10 tuntia tuolla poluilla. Mulla on paljon Kyllä. jäykempi ja niin huonompi olo siinä mielessä. Niin on, mä oon ihan samaa mieltä. On vähän niinku semmonen pökkelö. No just semmonen, että tästä kun lähtisi juokseen, niin se on kuin pingviini lähtisi liikkeelle. Juu, Just semmonen. Kävely voi näyttää kevyeltä, mutta kun katsoo meidän sykealueita, niin kyllä tästä ihan hyvä treeni saatiin. Pitkillä marsseilla yksi isoimmista virheistä on lähteä repimään kaverin vauhtia. Jos kaveri askel on vähän liian kepeä ja huomaat, että omat sykkeet alkaa karata pois rasvanpolttoalueelta, niin asialle pitää tehdä jotain. Ja ratkaisu on tosi yksinkertainen. Laitetaan kaverin reppuun lisää painoa ja näin saadaan molemmille samasta lenkistä erinomainen treeni. Se olisi viimeinen huoltopiste. Mitäs sais olla? kyllä tässä vähän juotavaa otetaan. Törpätään. Jos löytyy keksiä, niin toki vähän. Kyllä. Tehän olette remontoinut täällä. Alettiin niinku rakentaa ensi vuotta varten, niin toista mökkiä. Mennäänkö Joo. me eteenpäin? Mennään me maaliin päin. Kyllä. Joo. Siitä vaan alas joo ja eteen. Paljon sulla on painoa siellä? 12 kiloa. 12 kiloa. On se aika paljonkin. Kyllä, nyt vähän rupeaa tuntua. Mihinkäs sä reenaat? Meillä on yhden yläpassin. Ai niin sä suoritat sitä? Joo. Mitäs muuta teidän pitää suorittaa kuin se itse marssi? Ammuntapäivä oli jo. Eli reserviläisen se ammunta taitotesti ja sitten sitten tää marssi, niin sitten saa yhden kertauskortit. Joo. Ja sitten kun mä kuulun tuohon maakuntajoukkoihin, niin sitten täytyy niinku aika ajoin käydä suorittamassa. Kyllä. Onko teillä siinä joku lihaskunto? Ja... Joo, mä ensi viikonloppuna ammuntatesti. Ai niin, ja hyvin peräkkäin kaikki. Joo. Ja tietää mihin reenaa sitten. Se voi olla pahasti, että menee alle 7. No on siinä se riski kyllä joo. Me meinattiin mennessä kääntyä tonne, kun tässä oli nuoli. No nyt siihen on vappunauha laitettu eteen. Ja... Ei mekään eksytä. Niin ja tähän Kiitoksia. pelasti paljon. Joo, mä arvasin tän. Kiitos Oltiinko paljon. ainoat vai? Näin on maali suora alkanut, että viimeisiä viedään tästä reissusta. Miltä se Jussista tuntuu? No, täytyy sanoa, että kyllä nyt alkaa olla tuolla takareisissä jo vähän niinku voimat kohta loppu. Näin, että rupee tuntuu. Rupee tuntuu nyt. Että riitti tää mitta. No ainakin nyt tällä tauotuksella tää oli ihan riittävä kyllä. Niin toi 27 meni kuin itsestään. Siinä ei ollut Niin niin meni. vielä mitään, No. mutta 3-2 jälkeen Joo. rupesi tuntua tuolla, että mä rupean jotenkin jalkapohjat itellä painaa. Että häh? jalkapohjissa rupee painaa itellä. Ei mulla vielä niissä kantapäät on arat, kun ne ei ole tottunut kävelemään. Mutta ei hierä eikä silleen mitään. Mut tuolla on persuksen alareunassa, voi olla huomenna kipeitä kohtia. Eli huomenna siis tonnin vetoja tietenkin. Totta kai. Totta kai. Katsotaan miten lähtee. Joo. Niitä Teemu PK Plussia. Joo. Siinä on joku ollut vähän epätoivoisempi, kun on paljon jaloin tai sukkasiltaan pitänyt mennä.
Matkaan kannattaa lähteä kaverin kanssa, koska reissun aikana ehtii kerätä kaikki kuulumiset. Samalla se kaverille puhuminen on loistava mittari sille, että vauhti pysyy tarpeeksi maltillisena. 38 kilometrin reissulla tulee väistämättä vastaan myös se piste, kun puhe loppuu. Ja kun se loppuu, niin on todella paljon helpompaa taistella sitä monotonista väsymystä vastaan, kun vieressä on toinen, joka ratkoo samaa yhtälöä. Niin jo, se on kuule palkintomerkki haettava vielä. 38 Luhti Juhani. Ja Luhti Jesse siinä vieressä. Sitten nyt aikaa molemmille tasa-arvoisesti. Kiitos paljon. Merkit ja sitten vielä palautumisjuoma. No niin, hienoa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kestävyysurheilun tai pitkien matkojen ei tarvitse olla yksinäistä raastamista hampaat irvessä. Se voi olla kaverin kanssa jaettu yöllinen matka, jolla keho tekee sitä, mihin se on luotu. MPK:n-sivulta löytyy vielä marsseja tälle kesää, ja ainahan sä voit kaverien kanssa järjestää ihan omankin marssin. Laita hyvät kengät jalkaa, ota kaveri messiin ja lähtekää ulos. Sen ei tarvi olla 38 kilsaa, riittää, että se on matka, joka pakottaa sut edes hetkeksi pois omalta mukavuusalueeltasi. Vielä pääsi ihan ilman käsien apua. No niin, sekin. Mikä se oli tuomio reissusta? Siis tapahtumahan oli mahtava. Ei voi muuta kuin ihailla tämmöistä järjestelyä. Niin, on kyllä paljon vastinetta 25 eurolle tässä hommassa. On siis todella. Ei tässä niinku. Haluatko finisher-kuvan? En mä taida tarvita finisher-kuvaa. Hieno tuo järjestely. Täällä ei voi kiittää. Ensi vuonna uudestaan. Kyllä, kiitos paljon. Yritetään. Näin on saatu reissu päätökseen ja oli vähän semmoinen tylsä talsiminen, mutta toisaalta sitähän se on, että tasaisen harmaa keli ei loppupelissä satanut niin paljon kuin lupasi eikä paistanut läheskään niin paljon kuin olisi voinut. Mutta hei, kiitos kun kattelit ja me nähdään taas seuraavissa seikkailuissa. Moro! Ainoa.